2-0 genom spelaren med nummer 90 på ryggen, Patrik Bysgötter! Kierteinen loistava syttö ja Brian! Bysgötter, hieno keskitys ja paikalla on mainio pääpelaaja Chris Bryant. Kautta noston, sen katkaisee Kauko. Kaukolta paha pallon menetys, myös Kauttaalla paikka pommittaa ottelun avausmaali. Näytti siltä, että takanurkka jää auki, Reponen oli hyvin mukana. Joo, mutta äärimmäisen hyvä riisto tuossa eka tuosta keskialueelta, kun Kauttaalta nappaa. Assis nousee keskeltä, pyytää palloa ja saakin sen. Ja pelasi pitkään Saksassa, edusti kuutta eri seuraa, loistava läpisyöttö. Ja pallo päätyrajalla, mitä tekee Valleen, mikä on hänen seuraava siirtonsa, ja ei ole kaukan. Bysgötterilta loistava syöttö pystyyn. Nyt olisi tilaa, Bysgötter. Värttötori on lainalla, nyt liikkuu pallo vaihteeksi, hienosti pallo! Melkoinen lapsus, mutta hänen onnekseen pallo menee suoraan myös Kattalle, joka siirtää sen laitaan. Anderson on syöttö eteenpäin. Myös Kattaa, ja myös Katta nostaa pallon keskelle. Yllättävän paljon Inter antaa nyt tilaa. Bysgötter Wiklöfille, Wiklöf päädystä. Bysgötter mukaan uudelleen Forsselle. Bysgötter keskelle alipana miehenä hakemaan palloa. Näkee, että kukka lähtee liikkeelle laidalta. Vähän Interistä. Hyvä hyökkäys ja hyvä vapaapotku IFK:lta. IFK on ollut vaarallinen. Helpolla kuitenkaan IFK pitkää pistää, vaan se pelaa palloa eteenpäin, pelaa, sahaa, jauhaa, hakee uutta paikkaa. Nyt sellainen paikka tulee ja siinä on tämän ottelun avausmaali maalintekijänä Diver Ogil. Vasemmalta pallo putoaa sinne maalin edustalle ja sitten pääsee Bysgötter ampumaan. Ratkaisu tästä on maalipotku. Pallon keskustaa Bysgötter. Bysgötter linjan taakse Forsell. Forsell pääsee keskustan puolelle ja laukoo. Menee keskelle, mutta silti Janne Korhonen. Inter on tasoittanut Irakliin. Sirpi Laatse viime kauden maalikuningas on maalin tekijänä. Ja nyt tulee Assis! Ja sinne menee! Tolpan kautta Diego Assis! Bysgötter nosto linjan taakse. Siellä on Forsselle. Siellä on muitakin IFK-pelaajia. Aika hitaattakään nyt kumpi laukoo. Lopulta ei laua kumpikaan, tilanne on paitsio.
tekemään, mutta se on selvää, että hänen roolinsa se on kasvanut tämän jälkeen. Ja nyt on Löyskin paikka. Löyski kuittaa sen TPS:n avausmaalin. Jani Löyski vetää läheltä pallon ohi Henrik Moisanderin. Peli on numeroissa 1-1, kun 17,5 minuuttia on pelattuna. Nylander nostaa pallon korkeuksiin. Buscata, right. Jälleen on Virtasella. Virtanen siirtää viereensä. Siitä Buscata. Buscata. Hänelle tarjotaan nyt tilaa vaikka millä mitalla. Hyvä on Buscatan tarjoilu. Kups hyödyntää sen, että AB myös kaattaa kuitenkin mainiosti hoitaa tämän. Toisen puolen alussa Paananen ja myös kaattaa vastakkain. Myös kaattaalta siirto eteenpäin. Ja hyvin katkaisee Stark, mutta pallo menee kuitenkin myös kaattaalle. Brown ei palloa tavoita. Lähtee viikolla hakemaan seuraavaa paikkaa, Buscata. Buscata, hänen nostonsa Wiglöf ei ole paitsi osa. Adlam hakee vetopaikkaa ja nythän se siunaatuu. Buscata vapaana, hän pyytääkin pallon itselleen. Vartijainen ehtii puolustamaan. Buscata, hyvä pallolinja taakse, Vänttö menee sinne. Taponinen on jäljessä, Vänttö keskityy. Tuli pistää siinä itsensä likoon, Savic, Sorsa. Ja se viimeinen varautus, se ei enää onnistu. Sirpilaatsi, mikä hänen ratkaisunsa? Pieni neppi viereen, Bauman kesti aavistuksen liian kauan. Pelaajaksi tähän tilanteeseen. Buscata, kierteinen pallo alanurkkaan, hyvä veto. Mutta hyvin on sijoittuneena tilanteessa myöskin TPS Veskari. Buscata ottaa pallon. Buscatan ensimmäinen kausi Veikkausliigassa Jaron riveissä. 45 minuuttia on täynnä ja Lehtovaaran hieno syöksy palloon. Ja nyt olisi paikkaa, siitä pääsee Buscata ampumaan.